Moikka kaikille ja tervetuloa uuden videon pariin. Tänään on keskiviikko ja tää viikko on Suomen mestaruuskilpailu viikonloppu meidän tallilla, joten olen täällä tallilla parhaillaankin, kello on siis tällä hetkellä 9 aamulla. Ja mulla on oikeesti tässä meneillään tämmönen aamun operaatio, nimittäin mun pitää tehdä vähän näitä tallipaikkajuttuja. Nimittäin mä oon täällä SM-kisoissa Stable Manager, eli siis tallimestari, jos sen voi kääntää jotenkin järkevästi niin. Ja vastaan siis kilpailuhevosten majoittumisesta ja somesta. Meidän katsomo saapuu. Meillä on tosiaan täällä tallilla tänään aamusta asti ollut jo porukkaa paikalla ja jokaisella on omat tehtävänsä, mitä jokainen hoitaa. Mä tässä parhaillaan teen flyeria tätä meidän tapahtumaa varten, joka jaetaan kaikille osallistujille. Elikkä on monipuolisesti kaikenlaista. Janne tuolla parhaillaan kastelee kenttää ja sinne on just tosiaan alettiin rakentaa tuota katsomoa. Ja sitten tässä on tullut tehtyä myös ihan tämmöistä tallipaikkalistasuunnittelua, että kuka hevonen majoittuu missäkin kohtaa. Ja sitten vähän työvuorolistaa mun tiimiläisille ja sitten somehommia liittyen tuohon SM-meihin, koska siellä tosiaan on sitten myös some käytössä aktiivisesti. Ainakin toivottavasti se on suunnitelmissa. Mitsubishi VZK-691 on siirrettävä välittömästi auton joutoajan muodolle. Me ollaan täällä rekassa meidän koko tallitiimin kanssa, tai täältä puuttuu yksi ihminen vielä. Eikä puutukin vaan yksi. Joo. Ja mä oon hypännyt jo mun luokan. Kello on, tänään on siis perjantai, kello on 3:30, onko jo kohta? Joo, herranjestas. Ja nyt on tarkoitus lähteä syömään ruokaa. Ja tänään on tehty kaikenlaista, mutta koska ei oikeesti täältä ei kerkeä kuvaamaan kokonaista videopostausta, niin nyt kuvataan pätkiä vaan kaikkialta ja liitetään sitten kaikki yhteen ja katsotaan minkälainen tästä tulee. Joten toivottavasti tämä on ees jollain tavalla järkevä. Ei varmasti ole, mutta kokeillaan. Joo, mutta nyt tehdään rekan esittelykierros. Siellä on Anni, joka hoitaa Venlalle hevosia. Mutta me nukumme siis, tässä on tallialue, ja me nukumme tässä hevosrekassa, joka on asetettu tähän viereen. Ja täältä tullaan sisälle rekkaan. Ja heti ensimmäisenä meillä tässä on vessa, joka näyttää tältä. Sen lisäksi meillä on joo, kuvaan. Sitten meillä on täällä groomin sänky, missä nukkui Marika viime yön. Ja tuosta päästään sisälle hevostilaan. Täällä on nyt ihan hirveästi kenkiä ja sotkua, mutta ei se mitään. Sitten täältä löytyy keittiö, missä on kaikki kasuaalisti odottamassa sitä, että olisi vihdoin valmis lähtemään syömään, koska sitä on odotettu viimeiset 4 tuntia. No niin, täältä löytyy tosiaan meidän sohvaryhmä, sitten on televisio ja tässä on hella ja kaappitilaa, jääkaappi tärkein tuossa. Sitten täältä löytyy meikäläisen nukkumapaikka, tällainen oma soppensa ja siellä on myös televisio, mutta sitä ei nyt näy. Sitten täällä on kuskin paikka ja ohjaamo, 4 penkkiä
Ja tuolta näkee tallin, siitä me vakoillaan ihmisiä. Ja sitten tämän saa tästä kokonaan alas. Se on nyt nostettu ylös, mutta se tulee tänne alatasoon. Ja siellä on erikseen sitten sänky kahdelle ja telkkari. Mutta tällainen on meidän asumus. On siellä kattoikkunakin ja tuolla ikkunoita, mistä näkyy tällä hetkellä tallin seinä. Onko tää nyt tarkka? Ei tää varmaan, mutta ei se haittaa. Ihan hyvä, sen, että... Makoippas tänään tosiaan 120-luokan. Se sai yhden kepin mun ratsastusvirheestä, toiseksi viimeinen este. Mutta siitä huolimatta olimme 11 ja saimme rusetin. Siinä luokassa oli 86 lähtöä, joten olin tyytyväinen. Se rata oli muuten ihan sika hyvä, joten eka 120-luokka kansallisella tasolla viime elokuun jälkeen, joten hyvällä fiiliksellä. Täällä on tosiaan meidän tallialue. Tässä on hevoset väliaikaismajoituksessa, koska niitä on aika paljon. Ja kaksin puoli, eli tämä käytävä ja sitten toinen. Mä vastaan siitä ja täältä löytyy sitten myös meidän kisakenttä. Ja kisojahan käydään kahdella areenalla täällä tämän viikonlopun aikana, mikä on tosi hauskaa, koska nämä on aika iso panostus meillekin, niin tällä tavalla sitten saadaan enemmän kilpailijoita kuin on kahdella areenalla. Ja täällä on sen lisäksi Expo, eli tää areena on tää Stable Nova Arena, meidän kotikenttä. Ja täällä on Expo, tuosta jatkuu tuonne ja sitten tuolla on lisää. Sitten siellä on iso katsomo itse asiassa ja ravintolateltat ja vippiteltta myös, eli täällä on populaa. Ja nyt on itse asiassa alkamassa seuraavaksi senioreiden Suomen mestaruusluokan ensimmäinen osakilpailu. Eli hyvä, kohta päästään jännittämään. Niin saman tien ostaa kaikki uudet kamat. Jaha. Heti pääsit ostoksille. Mä mietin, koska jos se on erikokoinen kuin Rodan taihan. Niin nyt sä voit ostaa. Sitten kaikki alennuksista täältä, koska... Niin, mutta mä en tiedä millä rahalla. Mä just tuntun... Pyhällä hengellä. Niin, mä soitan, kun me ollaan valmiit. Ei, meillä voi mennä kauan. Tuolla oli tänään vetcheck, eli eläinlääkäritarkastus noille hevosille, jotka kilpailee SM-luokkia. Se on aina pakollinen ja samoin GP-osakilpailuissa. Mä laskin itteni 2 kertaa. Mutta siis niin mun piti, tai mun luokka alkoi 11, mä ratsastin radan joskus 12:30 välillä. Ja mä oon vasta nyt, kello on tosiaan 3:30, niin saanut kaikki hommat tehtyä. Enkä mä tehnyt oikeastaan mitään muuta kuin juoksi ympyrää ja hoidin hevosen kamat. Siinäpä se oikeastaan olikin. Mutta nyt heppa on laitettu kuntoon, ei sit tarvii enää kuin tänään kävelyttää illalla. Ja sitten, mitäs muuta meidän pitää tehdä? No tallijuttuja ja somea. Mutta onneksi on tytöt, jotka, tai naiset, jotka hoitavat tallia kaikista mun estelyistä huolimatta. Ja sitten auttavat somen kanssa, koska siitä on hirveän iso apu. Ja oikeasti mä kiitän tässä vaiheessa jo paitsi näitä ihmisiä, mutta myös kaikkia niitä muita vapaaehtoisia, jotka on ihan sama missä tahansa kisoissa, ei pelkästään täällä, mutta missä tahansa kisoissa tekemässä toimihenkilöhommia vapaaehtoisesti, koska oikeasti toimihenkilöt ja vapaaehtoiset on ne, joiden avulla nämä kaikki tapahtumat hoidetaan. Ei niitä muuten tehtäisi, joten jos oot joskus ollut toimihenkilönä, niin iso peukku. Sitten tässä kentällä onkin sitten niin tuo... pikkuluokat. Eli siinä hypätään kanssa kilpaa koko viikonloppu 3 päivää, mikä on kiva. Ja siellä on itse asiassa liiton esteitä. Käännymme tästä tuonne kahvilaan ravintola hyppäräkartana. Menemme sinne. Tästä näkee siis suoraan tonne kisakentälle ja tässä on sääkartana, mihin me tultiin nyt syömään, koska täällä on kulma parempaa toimihenkilöruokaa sitten kuin tuolla muualla. Mutta me käydään täällä usein muutenkin syömässä. Täällä on ihan superhyvää sattoa. Tehdään tämmönen verrataan toistemme ruokia. Täällä on isot annokset jokaisella, mutta kyllä mä väitän, että mä vien voita. Hyvä.
Älä nyt sinne mene.